Jaha, morjesta päivää. Kirkas keli. Ei niinku mitenkään semmoinen äärimmäisen lämmin ole kyllä enää, vaikka on lämpöasteetakin mukavasti se ja kirkas keli, mutta no onhan tämä nyt lämmin, mutta ei niinku semmoinen äärimmäisen lämmin. Tuota, ei ole videota kattelut tehtyä tässä muutamaan päivään ja sille on selitys ja se on se, että en ole laiskuttanut jaksan. Jaksamisesta puheen ollen, niin nyt eletään tuota siis perjantaita. Työpäivä on ohi, otin tuossa päiväunet, niin eletään perjantaita ja viikonlopun jälkeen maanantaina on sitten töiden jälkeen tuonne Ouluun ajo. Ja on se, mistä puhun tuossa pari viikkoa sitten, mitä sitten nyt aika, niin pääsin sinne rasitus-EKG:hen ja sydäntä kuvaamaan. Siitä löytyy jotakin pikkuhässäkkää, pikkupoikkeama, niin sinne sitten. Mutta nyt pitää käydä postin kautta tuolla työmaalla vielä. Työmaalle yksi paketti tullut ja itselle kotiakin tullut yksi paketti. Nyt pitää hakea kaksi pakettia ja vie paketti työmaalle ja sieltä sitten muutenkin käydä työmaalla. Sinne nimittäin unohtui yksi päivä vähän mun tavara. Suunnatapa sinne. Vahingossa tarttu jätskiin mukaan. Kävin postissa, eli kaupassa, kun se posti on tuolla kaupassa. Siinä on paketti koululle. Kouluelektroniikalta paketti. Kellokoneista. Tehdään oppilaat kans kelloja. Seinäkelloja. Siinä se on koulu taustalla, mutta täälläpä on tota vanha koulu lähtenyt ihan tyystin pois. Tällä viikolla, eli siis eilen oikeastaan, niin saivat vanhan koulun purkutyöt tehtyä ihan loppuun. Se näyttää nyt tältä. Eli siitä ei ole jäljellä kuin läjää tuota mursketta. Iso osa on siitä mennyt tuonne maahan, kun ne on laittanut sinne, tasoittanut sinne kellarikerrosten täytteeksi sitä. Ja tässä sitten pitää alkaa, vähitellen alkaa sitten pihatyöt. Tulee uusi piha. Meille aika mahtava hulppea piha tänne Kestilän kylälle. Koulun piha, niin kyllä täällä kelepaa koululaisten olla. Ja päiväkotilaisten. Tuolla päässä on päiväkoti. Ja eskarilaiset. Siellä on eskari. Tuolla päässä on alakoulu. 1-6. En muista, onko näyttänytkään tätä taulusysteemiä, kun se on täällä seinällä nyt toimistossa. Kesällä värkkäillä niitä tauluja ja sitten laittelin tuossa tuohon seinälle. Virkistykseksi. Täällä kelepaa toimistosihteerin, eli siskoni Sirpan ja sitten minunkin tehdään näitä paperihommia. Virkistystä seinällä. Lisää on vielä vähän tulossa. Niitä en ole vielä jaksanut tehdä. Puutyöluokkaan tuli ilmanvaihto kohisse. Hyvä, että kohisse. Katsotaan, onko tuolla paketissa mitä kuuluu ollut. Kyllähän siellä näyttäisi olevan koneistot. Kellokoneista. Viisarit löytyy. Kiinnitystarpeita. Patterit. Sitten on näköjään laittaneet ylimääräisenä lahjana tommosen viivottimen. Kiitoksia vaan. Otetaan talteen. Nyt mennään hakemaan. Menen hakemaan. Se jutu, mikä mulla unohtui tuossa viikolla tänne.
Pukuhuoneeseen on ollut hikiset kamppeet liikuntatunnin jälkeen. Pyyhe, kosteahko, verkka-asu, kosteahko. Siellä on monotkin, niitä nyt ei ole käytetty vielä tälle kessään. Tuolla on likaisia vaatteita, märkiä, kosteita. Eipä saa tuoksutella, ei haise varmaan kovin hyvä. Tuossa huomasi pois lähtiessä, tuossa on minun kengät. Me ollaan täällä henkilökunnan taukotilassa. Tuossa on jonkun muun kengät. Hirviän pikkuselta näyttää nuo kahdet kengät. Mutta tämä on henkilökunnan taukotila, että onko meillä noin pienijalkaisia ihmisiä henkilökunnassa. Jospa meillä on koululle menevän paketin, mutta tässä on sitten oma paketti. Yllättäen tietokone sälää. Mutta nyt on Intel-pohjainen systeemi tässä kyseessä. Tuollahan mulla lojuu nyt tuo Siskon vanha kotelo. Hyvä kotelo. Sinne voi värkätä koneen. Värkätään sinne tuosta kone. Ei tuossa ole kaikki kyllä mitä siinä tarvii, mutta osa mulla on tuolla valmiina jo odottamassa kaapissa. Aiemmin hankittuja osia. Mihin tuolle on tarvetta? No ei oikeastaan varmaan hirveästi mihinkään, mutta pääsee vähän Intel-pohjaisen häkkyrän kasaamaan tuossa. Eikä ole läheskään semmoinen mylly, mitä tuo mun uusi oma, no tämäkin on oma, mutta uusi pääkäytössä oleva kone. Ei ole ihan vastaava, mutta ihan varmaan kelpo peli. Tosin tuohon ei kyllä erillistä näyttistä ole, vaan se ihan prossun näytiksellä testailla vähän, miten se toimii. Mutta siitäkin tulee sitten ehkäpä kuitenkin videota. Mikä video tulee seuraavaksi tässä mietin, kun mä oon editoinut tuossa naapuri-isäntien uutta videota. Tuleeko tää ennen sitä? Voi olla. Sitten tulee naapuri-isäntien videota. Toivottavasti jossain editoitua. Tai toisinpäin, saa nähdä. No te näette, kun katsotte. Mutta nyt mä siirryn tuonne ruudun maailmaan, kun pesäpalloa taas näkyypi ruutupalvelusta.